Eli nyt ollaan Lempäälän Ideaparkissa, Lego Park Showssa. Täällä on vähän videota tuubiin, että ne näkemään Tekomon porukkia, mitä näkyy. Tässä näkyy ensin näitä tämän vuoden uusia settejä. Mikki rakensi nämä. Löytyy ihan hyviä settejä. Esimerkiksi tämä hieno Galactic Enforcer löytyy. Uusi tekniikkien. Tämä hieno rakennelma. Sitten päässään Takomon omille laatikoille. Ensin löytyy minun ja Anderssonien, joka Astrid ja Antonin rakennelma. Näkyy vähän paremmin nytten. Tankki on Anderssonin ja loput on se minun. Seuraavaan sitten taistelu Gastromin portilla. Miken rakennelma. Aika paljon heijastaa, mutta näkee kumminkin. Vähän hankalasti tämä valokuvaus. Kamera, tuo video. Sitten seuraavaksi tulee meidän velirakennelma. Tässä puuttuu noin puolitosista. Minulla jäi matkalle. Mikä jäi matkalle? No puolirakennelman osista. Siinä ei paljon käsittä. Siitä puuttuu 2 taloa. 13 tiepalaa. Pitää vähän kiustaa kavereita. Eikö se puuttuu vain 4 tiepalaa? Tämä on minun viimeinen dieselpumppaja. Kuun ihmettekele, että kukaan ei tajua mitään. Mikä toi on? Mikä? Miksi on putkia? Dieselpumpissa pitää olla putkia. Ei pidä. Igorkin mukana. Ikorppi. Löytyy nämä Tekomon esitelaput löytyy. Linkit sun muuta. Dieselpunkissa pitää olla junkia. Apokalypsissa pitää olla puhelintootteja. Sitten löytyy jotain mulle tuttua, eli tämä Ferrari, mikä oli mihin vuonna oli täällä. En päässyt itse rakentamaan tarvittavasti. Sitten tullaan eteenpäin, niin tullaan Markon rakennelemaan. Täällä on Markku Siskoinen paikalla rakentamassa. Vielä viimeistelyhommia. Löytyy vähän kaikkea hienoa. Gianni Carousellin minifiguuriversio, vähän pienempi versio. Sitten löytyy Viininpään takaa löytyy lohikäärme, jossa on yksi pieni vaisuus. Hieno rakennelma, mutta tarkemmin niin nämä ei ole oikeita paljoita, nämä on muovi. Ne on maalattuja. Näkyy oikein hieno maalireuna, että ei näin. Ja vielä näkyy rakoilee vielä pahasti. Maalattuja palikoita. Ei näin leikoistyö, ei näin. Eikä tuollaisia ollut alkuperäisessä mallissa. Tämä on se hieno. Ai. Näkyy oikein pienen näkemisen hampaankoleja näkyy. Nyt tulee jotain erittäin tyhmää. Tossa noi nivelet on rakennettu. Tossa on valmis paloja. Tässä nää on putkia. On Creator-settiä musta tämä. Tätä on siis Mulla on tää. Eikö ne taas niinku pestä? No vähän niinku mä. Ne on vielä pahempia. Ei oo. Kukaan ei paina. Erexin jälkeen tulee Grand Kingdomista löytyy vähän isompaa figuuria. Mäkin oli viime vuonna. Kato. Kato miten on yhdistetty vaan. Se on liimattu vaan. Lupit menee näin ja näin. Ja ne on liimalla suoraan, ne näkee oikein. Sitten siinä. Kato, Vladek tämä oli. Jolla on valmis miekka ja valmis kilpi. Nivelet jotain. Joo, tämmönen halpa versio. Nyt tulee tähän. Mulla on tää. Eikö tää ole vähän vanhempi? Toi tuli samoihin aikoihin kuin toi dinosaurus. Niin tää on joku
joku 2003 2002. Dinosaurus tuli itse asiassa melkein heti tämän jälkeen. Totta vähän. Tääkin. Kolmaksi näkee paremmin. Ei kyllä kovin... No, hyvältä näyttää. Valmis osio taas ei näyttää. Moi put. Niin. Kyllä sen kaveri tulee, joka kans... Ei ole samaan aikaan, mutta ei samassa setistä. No oli itse asiassa vähän sen jäätä. Se löytyy ensimmäinen rakennuspöytä. Löytyy Bioniclea. Rakennuspaikakin löytyy ihan mukavasti. Sitten löytyy lisää näitä Bioniclea. Powerminersia. Aika huonosti näkyy, mutta oten kuvia. Ei kovin hyvä ottaa valokuvaa tällä. Isot Bioniclet näkyy tässä. Hienot ledit päässä. Niin. Sitten tulee toinen. En tiedä miksi tämä on tehty niinku muoveista. Ei näytä kovin hienolta. Ei ne osaa tästä Sitten löytyy tämä Darth Vader. Tosin häneltä puuttuu miekka. Ai. Kato nyt, miekka puuttuu. Niin, ja siniset silmät. Joo, ei se ihan... Sitten löytyy... Kato, se kuolee, niin kone on rikki. Löytyy tämä... Star Wars vitriini. Ihan ok teoksia, ettei... Vähän tämä uusi Atte on vähän... Ei kovin hyvä tää Atte. Miksi meidän silleen voisi tehdä Lego-viittaus tälle siinä täynnä? En tiedä tuo. Ajattelen, miksi se näyttäisi sen Lego-viitankaan. Paremmalta. Niin, jos silleen... Ase on hieno. Ase on ihan ruma, mä en ainakaan oo. Sitten Clone Trooper löytyy Clone Trooperin isää. Sitten löytyy... Star Wars Gamespöitä. Miksi hänellä on kaksi samaa laatikkoa? Viri. Kaksi samaa laatikkoa. Ne on 3 samaa. Mitä? Miksi se on 3 ihan samaa laatikkoa? Me... 90% samaa laatikkoa. Meillä on nyt 13 suunnilleen, ei 14 täällä. Ai. Sitten löytyy lisärakennuspöytiä. Paikka on valmiina rakennekunille. Sitten löytyy... meidän... Taas lisärakennuspöytiä. Lehmä. Lisää. Ja lehmä löytyi. En tarvitse Villin kättä, vaan lehmää. Siinä on pieni, mutta se on pieni ero. Indiana Jonesia ja ilmeisesti niin. Ja Kastlee. Kaikkia yhdessä. Vielä lisää näitä vitriinipöytiä. Ja tämmönen vitriinipöytä Takomallakin löytyy. Tämä oli sama niin. Siinä voi vaikka rakentamaan. Ja veteen. Tuohon tulee sitten huomenna pitäisi sulla tämä... Mä rakennan tohon nyt tässä kauhean post-apokalypse-kaupungin, niin kaikki on ihan kummissaan huomenna. No sulla on siis on lähellä, niin yön aikana vähän touhuamaan. Niin. Semmonen kauhea rauniokaupunki ja sinne sitten... Ensi vuonna tähän tulee paikaltakaupunnin porukka tähän näin. Tämä alue tulee täyteen paljon. Kauhea apokalypse-kaupunki siihenkin.